Mikä se täällä on? Hei, onko se syömässä täällä? Hei. Meidän pihalla poro. Moro. Onko se syömässä täällä? Keskellä yötä syöttää. Onko hyvää ruokaa? Meillä on pihalla poro. Niin, on se hyvä evästä. Terve. Onko se tullut näläkä? Onko? Näläkä tullut. Niin, mitä kuuluu? Hyvä ruoka. Oo. Niin. Syömäs. Onko se hyvä? Onko se hyvä ruoka? Elähän yllähän. Tuu syömään. Tuu syömään. Hei. Tule syömään. Tule. Pihalla oli perkele poro.